Tämä on läsnäolon hetki. Sulje silmäsi ja tule tietoiseksi omasta kehostasi. Hyväksy kaikki mitä koet ja anna kehon olla. Tule tietoiseksi sydämesi alueesta ja tunteista. Anna kaiken tulla ja mennä. Tule tietoiseksi pään alueesta ja ajatuksistasi. Ja tule sitten tietoisiksi sisäisestä havainnoijasta, kaiken taustalla olevasta tietoisuudesta. Kiitos. Tällaisia harjoituksia löydät lisää kirjastani Tie sisäiseen ihmisyyteen ja nettisivuiltani www.ihmisyyteen.fi.